Täällähän tuulee kovin täällä Koillismaalla, Kuusamossa, Kitkajärven rannalla. Olen asunut täällä nyt huhtikuun puolesta välistä asti. Ja asumme tuossa talossa, 2010 rakennettu vankka talo. Vähän täällä korkealla ollaan noin 320 metriä merenpinnan yläpuolella. Jo itse Kitkajärvihän on aika korkealla merenpinnasta. Ja me ollaan tässä tämmöisen kuplan päällä. Pihapiiriin kuuluu myös tällaiset vanhat navetta ja pihatupa. Ja sitten tällainen 1960 tehty rintamamiestyylinen talo, jota on tuossa ilmeisesti tuon varsinaisen päärakennuksen rakentamisen yhteydessä sitten samalla keltaisella maalilla maalattu ja laitettu vähän samaan tyyliin. Et on pidetty hyvässä kunnossa, katosta huolehdittu ja sisään ei tule mitään vettä. Vettä ei, tässä on ihan, se on sitten ollut kantovesi aikoinaan siellä. Täällä tuulee nyt niin valtavasti, että ei varmaan kuulu mitään. Pidän itse tätä nyt sellaisena leivin tupana lähinnä. Täällä on vanhoja, kun me ostettiin tää paikka, niin täällä oli aika paljon tätä vanhaa sen aikaista tavaraa, niin ne on kaikki saanut täällä olla ja olen sitten itse tuonut tänne vähän lisää ja vähän sisustanut. Täällä tuvassa on nyt aika lämmin. Mulla oli pari päivää sitten tuossa mutta isossa leivinuunissa valkea ja paistoin siellä ensimmäiset kaurakakot. Toin tänne Koillismaalle vähän Satakunnasta terveisiä. Ja paistoin satakuntalaiset kaurakakot, eli kauraleipä kyseessä. Käytiin ihan perinteistä leipälautaa, kun täällä sellainen oli, niin en tiedä sitten, onko tämä sieltä 1960 vai onko jopa vanhemmasta päästä. Ja leipälapioa löytyy ja muuta välinettä. Siinä on tuo vihertävä puuteline, on ihan allekirjoittaneen käsialaa. Kun olen puutarhuri tutkinnon suorittanut, niin meille kuului tuollainenkin jonkunasteinen tekninen käsityö suorittaa. Mutta leivinuuni on tosiaan tuollainen peltikuorinen ja pesältään erittäin suuri. Se on enemmän kuin se 7 leivänuuni ja se levenee tuonne taakse, että se on tästä suuaukosta taaksepäin levenevä. Erittäin hyvä. Näkee, että on savutellut, mutta uskoisin, että syynä on ollut se, että sitä on kylmänä ruvettu liikaa lämmittämään ja eikä ole maltilla lämmitelty, että minä tein toisin. Ensin kävin nuohoa ja tarkasti kaikki välikatolta lähtien, että on kaikki kunnossa ja mies vaihtoi kunnollisen piipunhatun. Siellä oli vähän sellainen viritys, joka sekin jo osaltaan vähän esti savun kunnollista kulkemista ulospäin, niin sinne tehtiin kunnollinen piipunhattu. Ja minä maltilla sitten tätä lähtenyt lämmittämään ja saanut sen hyvin vetämään nyt sitten. Eli pidän tosiaan tätä tupaa nyt lähinnä semmoisena leivin tupana ja siellä on vanha seinäkellokin, raksuttelee ja kilahtelee puolitunnit ja tasatunnit. Täällä on kyllä hienot näkymät ollut entisillä asukkailla katella täältä pirtistä. Siinä on vähän tuonut tuommoista rekvisiittaa, on isovanhempieni aikaisia tuolta Satakunnasta.
tämmöisiä pärekoreja ja vähän arabian kannua tuossa pöydällä ja seinällä löytyy metsässä palaa ryijyä ja mitä olen tänne tuonut ja tauluja ja saviastiaa ja tämmöistä pöytää ja tuolia, että koittanut vähän semmoista tyyliin sopivaa. Pakastin nyt tuossa on ikävä kyllä pakko vähän semmoisen modernimpana pitää. Nämä nyt vähän hakee tässä vielä paikkaansa, kun niin kuin pääsee tätä nyt sitten. Tämä on nyt ensimmäisen kerran tässä pöydällä suoritin sen leivonnan, että toin taikinan tänne kohoamaan ja leivoin tässä ja nostatin leivät ja homma toimi oikein hyvin, että tarkoitus on täällä ruveta leipomaan ja ihan Karjalan piirakoita tuossa uunissa sitten tekemään. Näin mä nyt vähän ajattelin ruveta esittelemään tätä meidän Koillismaan asuntoa, tilaa, missä me täällä asustellaan ja touhutaan ihan näitä arkisia asioita, niin ajattelin vähän ruveta tänne kanavalle niitä tekemään. Itseäni viehättää tässä vanhassa pirtissä semmoinen tunnelma, joka näissä vanhoissa rakennuksissa on. Joku sellainen vanhan ajan henki. Ja täällä kun kävin viime vuonna joulukuussa, käytiin täällä näytöllä tässä kyseisessä tilassa ja talossa, niin itselle tuli ihan sellainen olo täällä vanhassa pirtissä käydessäni, että ihan jo tämän vanhan pirtin ja pihapiirin takia, niin täällä tuntui semmoinen mielenrauha ja sellainen luonnonläheisyys, mistä olen koko ikäni tykännyt, niin se on täällä jotenkin niin voimakkaana läsnä, että itseäni viehätti se hyvin paljon. Ja tunne on sen, kun vaan vahvistunut, kun täällä saa nyt päivittäin olla ja käydä täällä pihassa ja näissä tuvissa ja taloissa. Viihdyn oikein. Ja viihdymme molemmat oikein hyvin täällä Kuusamossa.